Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla. Mahdollistaako koronapandemia kestävämmän talousjärjestelmän rakentamisen? Me pohdimme nyt täällä tätä kysymystä. Tervetuloa mukaan keskustelijamme SOSTEn pääekonomisti Jussi Ahokas. Kiitoksia. Kiitos kutsusta. Mukava olla keskustelemassa. Sekä Fingon kestävän talouden asiantuntija Elina Mikola. Kiitos. Kiva olla täällä. Hei, lähdetään liikkeelle ihan nopealla määrittelyllä. Kestävä talous saattaa tuntua monesta vähän hankalalta käsitteeltä, niin mitä kestävä talous oikeastaan tarkoittaa ja miksi sitä kohti pitäisi kulkea? Jos Elina vaikka aloittaa. No, meillä Fingossa niin meidän näkökulmasta kestävä talous tarkoittaisi taloutta, joka tukee globaalien kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamista. Eli esimerkiksi tällainen talousjärjestelmä kunnioittaa ympäristön kantokykyä, eli varmistaa sen, että myös tulevilla sukupolvilla on mahdollisuus hyvän elämän tavoittelemiseen. Ja lisäksi täytyy varmistaa, ettei talous lisää tai ylläpidä eriarvoisuutta maiden sisällä ja välillä. Tämä nykyinen talousjärjestelmä ei valitettavasti täytä näitä ehtoja. Entä Jussi, miten sinä määrittelisit kestävän talouden? Mitä se tarkoittaa ja minkä takia sitä kohti pitäisi mennä? Varmaan sellainen yleisestikin mainittu taloudellinen, ekologinen ja sosiaalinen kestävyys on se lähestymistapa, millä SOSTEssa tätä kestävää kehitystä katsotaan, että kaikki tavallaan yhteiskunnallisen elämän elementit ja näkökulmat ja tulokulmat on siinä kestävyydessä mukana. Mutta ehkä näiden lisäksi halutaan vielä korostaa erityisesti osallisuutta ja yhteisöllisyyttä osana sitä kestävyyttä, että ilman sitä niin on vaikea nähdä, että tällainen kestävä yhteiskunta pitemmän päälle pystyisi rakentumaan. Entä jos mietitään tätä käsitettä vielä yksilön kannalta, niin mitä se yksilölle tarkoittaa? Mitä se tarkoittaisi, jos talousjärjestelmä olisi kestävä, niin mitä yksilön kannalta se tarkoittaisi? No, jos tuosta jatkan tuosta omasta määrittelystä, niin se varmaan tarkoittaisi jokseenkin sitä, että päästään elämään yhdessä sellaista vakaata, toiveikasta ja jollain tavalla eteenpäin pyrkivää elämää ilman jatkuvaa epävarmuutta tulevaisuudesta. Ja ehkä SOSTEn näkökulmassa juuri tällä tavalla se yksilöllinen ja kollektiivinen hyvinvointikin sitten rakentuu. Eli kestävyyden ja hyvinvoinnin suhde on tällä tavalla aika suora. Ja koronallahan on nyt ollut todella suuria vaikutuksia talouteen. Mahdollistaako koronapandemia jollain tavalla nykyistä kestävämmän talousjärjestelmän rakentamisen, Elina? No, toki tässä vaiheessa on paljon mahdollisuuksia moneen suuntaan. Et nythän tämä korona on ainoastaan niin kuin pysäyttänyt talouskasvun ja ennustetaan, että se saa aikaan tällaisen ennätyksellisen syvän taloudellisen taantuman, mutta toisaalta mä näkisin niin kuin ehkä positiivisena, että koronapandemia on myös monella tavalla tehnyt näkyväksi tällaisia taloudellisia suhteita, niin kuin esimerkiksi meidän riippuvuuden pitkistä globaaleista tuotantoketjuista. Et mä luulen, että myös tämä niin kuin ymmärrys globaalin talouden toiminnasta ja tietyistä ongelmakohdista, niin se saattaa myös niin kuin luoda sellaista aitoa motivaatiota näiden niin kuin nykyisen talousjärjestelmän ongelmien korjaamiseen. Tietysti niin kuin, tämä niin kuin elvytystoimet, mitä nyt suunnitellaan, niin nämä on niin kuin ihan avainasemassa, että mihin ne suuntautuu, suunnataanko ne niin kuin, ilmastokestäviin investointeihin vai ainoastaan niin kuin business as usual yritystoiminnan tukemiseen. Tämä on iso kysymys. Ja kyllä itse näkisin myös, että pandemiakriisi on osoittanut, että ei me ihmiset olla pelkästään tällaisia homoekonomikuksia, jotka tavoittelee pelkästään oman etunsa maksimointia. Et kyllähän tämä koronakriisi on myös nostanut esiin, että ihmisillä on ihan aitoa halua auttaa toisiaan, jopa ihan tuntemattomia ihmisiä, ja esimerkiksi tukea
paikallisia pienyrityksiä, jotta ne selviäisi tästä niin kuin talouskriisistä. Eli tämä ihmisten niin kuin taloudellinen toimijuus on paljon moninaisempaa kuin mitä yleensä annetaan ymmärtää. Et kyllä mä näkisin tässä paljon sellaisia hyviä muutoksen aineksia. Se on erinomainen huomio, että solidaarisuutta on selvästi näkynyt. Jussi, miten sinä näet, mahdollistaako koronapandemia jollain tavalla nykyistä kestävämmän talousjärjestelmän rakentamisen? No, sinällään varmaan mikään kriisi ei mahdollista tai estä mitään, vaan pikemminkin se sitten riippuu siitä, miten me yhdessä yhteisöinä ja lopulta ihmiskuntana siihen reagoidaan ja mitä me ryhdytään sitten tekemään sen kriisin jälkeen. Ja Elinalla tuossa edellä olikin hyviä pointteja siitä, kuinka meidän näkökulmat on saattanut tämän kriisin aikana muuttua, mutta että tästä sitten kriisin jälkeen lähdettäisiin rakentamaan kestävämpää taloutta, niin se kuitenkin vaatii mielestäni jonkinlaisen sellaisen poliittisen yhteisymmärryksen, riittävän poliittisen yhteisymmärryksen toimenpiteiden taakse, jolla tällaista tulevaisuuden skenaariota lähdetään sitten tekemään todeksi. Ja vielä en välttämättä ole nähnyt, että tällaista olisi muodostunut, mutta toki se on edelleen mahdollista. Minkälaisia nämä poliittiset toimenpiteet olisivat? Ne ei tietysti ole mitään pieniä toimenpiteitä, että meillähän on niin sanotusti sellaista ekologista velkaa kertynyt oikeastaan kaikkiin meidän yhteiskunnallisiin rakenteisiin, ihan sieltä taloudellisista rakenteista sitten meidän energiantuotantoon ja tämmöiseen materiaaliseen perustaan, kuin myös meidän niin kuin tähän sosiaalisiin rakenteisiin ja yhteiskunnan rakenteisiin asti, ja niitä pitäisi pystyä sitten vähitellen tässä lähteä korjaamaan. Ja niistä tulee, kun niitä miettii läpi, niin yhtäkkiä aika isoja reformipaketteja, ja joiden hallinta ei välttämättä ole kovin yksinkertaista, mutta oikeastaan meillä ei ole mitään vaihtoehtoja meidän ilmastokriisin ja ekologisen kriisin edessä tällä hetkellä. Jos me halutaan tehdä tulevaisuudessa kestävä talous tai luoda kestävä talous tulevaisuudessa, meidän pitää lähteä tavoittelemaan tällaista reformipakettia ja tekemään sitä todeksi. Niin, mitä se käytännössä vaatisi, jos nyt halutaan lähteä tekemään uudelleen rakennusta talouteen tämän koronapandemian jäljiltä kestävästi ja oikeudenmukaisesti, niin mitä se käytännössä ihan konkreettisesti vaatisi, Elina? No, ainakin nyt näkee, että näihin elvytystoimiin, niin näihin on suunnattu ihan niin kuin suunnattomia määriä rahaa. Ja tällä hetkellähän niin kuin olisi niin kuin tärkeää varmistaa, että se raha oikeasti suuntautuisi tukemaan kestävää kehitystä. Että jos me mietitään, minkä kokoisista elvytyspaketeista nyt puhutaan, että jos Yhdysvaltojen elvytyspaketti oli yli 2000 miljardia, siinä on käsittääkseni 12 nollaa sen luvun perässä, ja on laskettu, että se setelipino yltäisi kuuhun saakka. Varmasti niin kuin näiden rahojen suuntaaminen esimerkiksi tällaiseen hiilineutraaliin talousjärjestelmään siirtymään olisi tärkeää. Sitten jos me tarkastellaan globaalista näkökulmasta, niin yksi iso tämän koronakriisin kysymys on se, että miten kehitysmaat tulee selviämään tästä kriisistä. Että jos me mietitään, minkälaisen taloustaantumat on saanut aikaan täällä vauraissa maissa, niin ne seuraukset tulee olemaan huomattavasti vakavammat vielä niin kuin kehitysmaissa, missä monet ihmiset elää aivan kädestä suuhun ilman minkäänlaisia taloudellisia puskureita. Siellä ei ole terveydenhuoltojärjestelmä, sosiaaliturva, kaikki tällaiset järjestelmät on tosi heikkoja. Eli niin kuin vaarana on, että todella niin kuin suistaa miljoonia ihmisiä niin kuin äärimmäiseen köyhyyteen ja nälänhätään, joten esimerkiksi niin kuin rahoituksen lainojen suuntaaminen kehitysmaille ja siis kehitysmaiden velkojen niin kuin antaminen lisäaikaa kehitysmaille velan maksuun, niin tämä olisi esimerkiksi tällainen aika keskeinen niin kuin globaali toimi, jota tarvittaisiin, että tästä kriisistä selvitään niin kuin kestävällä tavalla.
aika alkaa olla lopussa, mutta Jussi, haluaisitko vielä lyhyesti sanoa, että mitä nyt pitäisi tehdä, mitkä olisi ne tärkeimmät seuraavat askeleet? No, meidän pitää alkaa nopeasti muuttamaan meidän tuotantorakenteita, meidän kulutusrakenteita. Meidän pitää tehdä sillä tavalla kestävällä tavalla, että me samalla huomioidaan eriarvoisuus ja pyritään näillä toimenpiteillä, kun me tehdään investointeja, niin myös vähentämään sitä eriarvoisuutta. Ja kuten Elina sanoi, nimenomaan globaali eriarvoisuus tässä on ihan keskeisesti, tai se keskeisin kysymys, että me saadaan pidettyä kaikki maailman ihmiset mukana tässä suuressa muutoksessa, mikä meillä on edessä. Että se ei ole aika helppo tie, mutta toivon, että sellainen poliittinen konsensus sen taakse nyt tässä tulevina vuosina muodostuu ja me päästään konkreettisesti viemään näitä prosesseja eteenpäin yhdessä. Kiitos teille molemmille erittäin antoisesta ja kiinnostavasta keskustelusta. Kiitos Elina Mikola ja kiitos Jussi Ahokas. Kiitoksia. Kiitos. Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla.